takaisin leijan rakentamisen pariin. Leijan rakentamisen ihmeellisen maailman. Nyt meidän tarvitsee puhkoa pienet reijät tähän pussiin. Näin. Sitten vedetään lanka läpi. Tämä meni ehkä vähän liian No katsotaan mitä tästä tulee. Vedetään tosta vielä toinen. Tärkeää on, että tämä leijunta ilmasäiliö pysyy ehjänä. Se on vaan muovipussi. Ei vuotaja vahdu. Kyllä huomaat jo insinööri. Leijunta. Koska muuten saattaa olla, että Leijunta ilma palaa säilyy. turhaan eikä Sinulle palaa turhaan. Eikä pussi nouse ylös. Nämä on vähän sitkeitä muovia. Katsotaan. Vähän tylsiä nää. Me ollaan hävitty tää peli. Otetaan recap hetken kuluttua.